No nyt. Mä en oo ihmeessä. Vätä verta. Kato, peruspää, kato, ettei kukia. Niin, tuolla. Ei kuki. Ruosteet on pito. Se vipa, mitä kukia. Täällä kohta se. No joo. Mäkin on totuus. Näytäs täällä on ukko. Hioo jo. Nää on kyllä näitä aika ihmiselämän parasta. Ei. Hioma hommi. Parasta mitä ihminen voi tehdä. Voisi sitä tehdä alas. Voisi sitä tehdä alas. Niin. Niin jo. Sitä en oo vielä kokea. Tää on kyllä makea tuo penki. Mistä löytyy tuo se penki? Suomalaista hyvää. Kikka on aika hyvä. Kopeena. Sukkula vedo. Ei, ei. Se valkkailee se. Kuva makee läpäri. Oi! Jumala! Jumala! Ei tarvinnut edes toivoa. Tää napsuu. Ei koko käden. Oon pikku sormi. Se vei koko käden. Lähdin tulella leikimään. Tein sen salan. Nukun syvät roihua. Tää on hyvä. Heti tavaratila täynnä. Ja heti keisarille. Ei. Suoraan ehtii sinne, että jouta tää kerskillä pyrkii toi täyteen. Menikö kaksi vaan perekkäin? Ei ole vähän ole saanut näkyviä ennen. Tuunko sä hakkaan? Ei, aika hullima. Vittu, siinä on ollut kyllä hommaa. Mä katsoin, että vittu, kerkeekö aateen. Mä rupesin silloin, mä tein noin vaan kerkisin puoleen väliin katsoa. Sitten mä näin kavaa sinne läköön otti kotiin nukkuun. En jaksa katsoa kaikkia, mutta katsotaan täällä. Ja poistaa sen mukaan, jos on huono. Sehän meni tavaratila. Mistä ne löysit ton korisarjan noin alareunat? Ihmeesti jostain, kun ne kaikki tuli niinku eri paikoista. Joku sanoi, että mistä on ostanut ton korisarjan, mutta ne pistää. Ne on niinku tehty. Ainoa mikä sopii, niin oli toi takaa heillä, kun meni. Se meni kaikki huono. Kaikki muut on leipo. Silleen niinku tehtävä. Siinä paljon ajettiin. 26 vai 27. Se on just se ikäinen toi paskoon. Alaselkä halki on syntynyt. Puhelimessa mä oon. Ei, pakkohan se on. Mä just laitan tätä sekaa tänne. Läpimätään vitoroja. Läpimätään vitoroja. Ei kai. Toinen vitoriin. Sitäkään ei laitettu silleen kuin normaali, että se on enemmän näivinen. Niin se pitäisi olla vähän enemmän alas. Niin normaali. Niin normaali. Komeet tukiraudat. Pakko niille olla tukea sinne sikattiskaattiin. Se on yli lennätä olla hirveen. Se vakio nousi silleen vähän niinku helposti. Joo. Juu. Ja pikkusen nostettiin niin tää takalaita. Joo. Siellä on. Oikein tikillä. Tolsa sitten tyy kyrvän kuvi. Niin saa. Oikein harjoittelisi. Mutta en ole uskonut, että motonetissa täytyy tommoista. En minä. Mä oon motonetissa. Jopee vaan mulle mennyt siltä ostoon ja sanoi, että hän myy neuvon kuntaan. Katsoppa sieltä. Siellä on samanlaista samaa hintaa pelejä. Siinä. Vanha rällekkää. Overa oli vajaa toi. Näköjään.
lasikuja. Ai jes. Näinpä se tuoksukin tulisi tuolta, se ei tuli. Tussa ottaa aina, sillä tulikin mieleen, mutta ottaa tussa. Martti Luoso ja sitten saadaan vielä hetken päästä Kristiina von Konov tänne messusäätiön edustaja, mutta pikemmittä puheitta aloitetaan palkintojen jako 2 vuosimallilla. Marko! Hyvä Marko! Teppo Näyhä, Lexus GS 300, Mahogany 2005 vuosimallilla. Marko Tapaninen, Lada 1200 L, 1989 vuosimallilla. Mika Koski, Audi S5 2008. Aplodit silti, jos se vaikka joka tuttu. Seuraavana Jarkka Saarnio, Nissan 350 Z Roadster 2005 vuosimallia. Kai Poode, Toyota GT86 2012 vuosimallilla. Toni Hakku, Nissan Skyline R32 GTR 1992 vuosimallilla. Mikael Paakkanen, Toyota Scarlett 1979. Henri Nokkala, Ford Escort MK2 1975 vuosimallilla. Ja viimeisimpänä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, Nikolas Honkaniemi, Mercedes-Benz V124 1988 vuosimallilla. Ja raikuvat aplodit kaikille herroille. Eli tässä oli kyseessä Tuning Top 10. Ja vielä herrojen nimet toistan tässä, koska ihan yhtä monta herraa ei vielä lavalle kerennyt, kun palkintoja jaettiin. Marko Vuolle, Teppo Näyhä, Marko Tapaninen, Mika Koski, Jarkka Saarnio, Kai Poode, Toni Hakku, Mikael Paakkanen, Henri Nokkala ja Nikolas Honkaniemi.
yhteiskuvaa sitten näiltä herroilta, ketkä lavalle ehtivät.